Kuljetusalan ammattilainen Pekka haluaa säästää sekä selkeitä euroja että ympäristöä ja valitsee siksi ajokalustolleen Bridgestone Premium-renkaat. Huippuluokan kestävyyden ansiosta renkaiden käyttöikä on pidempi. Kun Pekka vaihtoi halvemmat renkaat keskimäärin 9 kertaa miljoonalla kilometrillä, Bridgestone-renkaita käyttämällä joka toinen vaihto jää pois. Samalla säästyy renkaiden vaihdossa syntyviä piilokustannuksia jopa 200 euroa kerralta. Premium-renkaiden rahanarvoinen ydin on luja ja laadukas runko, jonka voi pinnoittaa uudelleen. Pekka saa renkaisiin uutta vastaavan suorituskyvyn ja matka jatkuu turvallisesti. Jos renkaan hankintahinta on 350 euroa ja 100 euron arvoinen runko pinnoitetaan uudelleen, on renkaan todellinen hinta vain 250 euroa. Pinnoitettavuuden ansiosta kilometrikulut pienenevät keskimäärin 30%. Bridgestone-konserniin kuuluva Bandag tekee luotettavan ja laadukkaan pinnoituksen Suomessa markkinoiden edistyksellisimmällä tekniikalla yli 50 vuoden kokemuksella. Ja ympäristö kiittää, sillä verrattuna uuteen renkaaseen pinnoitettuun kuluu 70% vähemmän öljyä ja 20 kiloa vähemmän terästä. Syntyy vähemmän hiilidioksidipäästöjä ja vähemmän hävitettävää jätettä. Kattava paikallisten Bridgestone-partneriliikkeiden verkosto takaa Pekalle asiantuntevan palvelun lähellä. Hän saa renkaat alle helposti ja kaluston ennätysnopeasti takaisin tuottavaan työhön. Kun suunnittelet rengashankintoja, tee kuten Pekka. Älä vertaa pelkkiä hintoja, vaan laske myös vaihtojen piilokustannukset ja renkaan koko käyttöajan kilometrikustannukset. Luotettava runko yhdistettynä asiantuntevaan palveluun tuo parhaan tuoton rengasinvestoinnille. Kokonaistaloudellisin ratkaisu on Bridgestone.